Tervetuloa jälleen Stara TV:n pariin. Tällä kertaa otetaan jälleen vähän puhelinyhteyksiä maailmalle, nimittäin Mount Everestin suuntaan tuonne Nepaliin. Gary Keskinen Ankara-yhtyeestä ja sitten Sami Kieksi Blockbookista ja Ylilaudasta tällä hetkellä odottelevat yhteydenottoa. Katsotaan, jos noin Beelan yhteydet toimivat tuolla Nepalin suunnassa, niin päästään poikiin yhteyteen. Halo, halo. Kuuleeko siellä Staran toimitus? Juu, täällä ollaan, täällä ollaan. No niin, moikka. Miltä siellä näyttää tällä hetkellä? Miltä siellä näyttää tällä hetkellä? No täällä jakin paskalla just lämmitellään jalkoja. Tässä vierekkäin istutaan jakin paskaa uuni. Tässä on niin. Edessämme komeasti lämmittää meitä. Että ihan hyvät fiilikset. Mikä teillä on tällä hetkellä korkeus tällä hetkellä ja sijainti? Me ollaan nyt tässä vajaassa 4,5 kilsassa. Dingbotsissa me ollaan tällä hetkellä. Teillä on näin paljon nyt tällä hetkellä korkeutta ja te aikaisemmin kärsitte vähän tuosta vuorisotaudista, niin onko tällaiset oireet jo mennyt ohi? No jos osalla on vähän huono olo ollut ja on jo ottaa vähän lääkitystäkin vuorisotautiin, mutta tuossa siis muutamalla henkilöllä tiimistä on ollut. Että... Stara tuossa uutisoikin, että Viagralla parannellaan tuota vuorisotautia, niin onko sillä minkälaisia niin sanottuja sivuoireita? Mä en käsittänyt niin, että se toimii silloin, jos jotain virikkeitä. Täällä ei hirveästi oikein näitä virikkeitä muuta kuin jakkeja. Jakkeja, jos se jakkeja lasketaan mukaan. Jokaisella omat mielihalunsa. Joo, meillä on ihan omat tämmöiset. Mutta tosiaan nyt otettu ihan niin kuin siis vuoristautiin tarkoitettuja lääkkeitä. Että tänään tuli yksi henkilö, joka otti sitten, joutui aloittaa sen lääkityksen. Ja aikaisemmin yksi henkilö joutui kanssa aloittamaan, että kaksi henkilöä tällä hetkellä ottaa lääkettä siihen vuoristotaudin ehkäisemiseen. Ja jos lääkkeen aloittaa ottamaan, niin täytyy käyttää sitten ihan siihen asti, kun tulee alaspäin. Teillä on nyt jokunen päivä vielä aikaa siihen, kun lähdette kohti basecampia. Mitä siihen saakka tehdään? No siis me mennään nyt seuraavat. Meillä on huomenna itse asiassa vapaa päivä ja katsotellaan tähän ilma-alaa. Ja sitten siitä pari päivää, kolme päivää ainakin vielä välissä on. Meillä on monta päivää, meillä on varmaan 2 tai 3. Mennään niin kuin ylöspäin kohti sitä 5,3 kilometriä. Esimerkiksi tänään käytiin tekemässä tuossa harjoituksia tuossa 4,6. Varmaan joku 4650 metriä oli tuo korkeus, missä käytiin tänään, ja huomenna on luvassa ihan samaa hommaa. Käydään vähän korkeammalla takaisin tähän vireksyöksi tähän kylään, ja sitten vuorokauden kuluttua niin sitten lähdetään takaisin kohti basecampia. Teillä on aikamoisia kävelyurakoita siellä. Miten on kunto kestänyt muuten? Sen näkee nyt sitten tästä eteenpäin, että varmaan nyt tämä muutama päivä katsotaan, että miten niin kuin porukka sopeutuu tähän ilma-alaan. Että sitten sen jälkeen vähän tiedetään, että ketkä lähtee etenemään ja ketkä lähtee alaspäin. Niin, voiko käydä niin, että kaikki eivät lähde ylös? Siis voi olla mahdollista, että kaikki ei pääse tosiaankaan ylös. Että tämä on nyt ihan silleen, niin kuin, koska kukaan ei voi tietää, että miten tämä ilma-ala reagoi kehenkin ihmiseen. Niin sitä on vaikea ennalta oikeastaan ei tietää. Minkä verran bändikamaa teille lähtee tuonne basecampiin mukaan? No siis itse asiassa meillä on sellainen tilanne, että me soitetaan nyt tällä hetkellä niin kuin suurin piirtein 4,7 kilometrissä. Eli me ollaan tavallaan kaikki päädytty jo sinne, mistä meidän siis sähköinen keikka tehdään. Eli täytyy lupia sinne ylös asti. Eli meillä lähtee pelkkiä akkareita sinne ylös, missä me soitetaan sitten ihan vaan akkareilla. Ketkä nyt sinne ikinä pääseekään. Mutta me soitetaan se sähköinen keikka tässä 4,7 kilometrissä. Joo, me vedetään molemmat, että ne, jotka päästään nyt tuonne ylös asti, niin me vedetään siellä sitten akkaristi. Mutta tosiaan sähköinen keikka, niin meillä loppu luvat niin kuin tähän 4,7 tai tänne, missä me ollaan tällä hetkellä. Että me saadaan kyllä keikka soitettua luultavasti, jos kaikki pysyy vaan kunnossa. Koska teidän on määrä lähteä alaspäin sieltä suunnalta? Alaspäin tullaan sitten sen jälkeen, kun mehän mennään niin 13. päivää, joka on itse asiassa perjantai ja onnen päivä, niin meidän tarkoitus on silloin olla tuolla basecampissa. Ja sen jälkeen lähdetään sieltä alaspäin tähän Dimbotseen takaisin. Sitten soitetaan keikka varmaan siinä puolen välin kuussa, eli 14, 15, 16 välissä, että katsotaan vähän, että missä kunnossa porukka on. Kiitoksia paljon sinne ja me pidetään täällä lippu korkealla. Joo. Hienoa. Onnea matkaan. Onnea. Hyvä. Palataan, Jokka. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. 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 Sinne singahtivat Ankara ja Sami Kieksi.
jonnekin tuonne Nepalin huudeille. Pojat olivat siellä tällä hetkellä 4,500 metrin korkeudessa ja Stara seuraa tarkasti tulevina päivinä, että mitä tuolla Himalajalla ja Mount Everestillä oikein tapahtuu. Pysykää taajuuksilla.